Moi, mä oon Nortta Neseri ja mulla on just peruskuntakausi menossa ja mulla on tänäänkin treeneissä mukana nämä uudet Tiny Assat. Ja nämä on siis mun kaikkien aikojen parhaat kuulokkeet ja nämä on ihan käsittämättömän pienet ja nämä pysyy tosi hyvin korvassa. Niin kuin huomaat. Uskomattoman hyvä soundi, näillä on tosi kiva soittaa puheluita ja tietenkin tää brändi on suomalainen. Ja mä tykkään käyttää näissä kaikkia eri värejä. Tässä mulla on mustat, valkoiset ja sitten mulla on vielä pinkit. Suosittelen.